ei tota virhettä keikalla. Eiköhän fiiliksissä. Just pääsin työpaikalle ja valmistaudun tuossa kotona vähän. Tänään on keikka. Pääsen risteilijälle soittaa, lähtee Laukontorilta Tampereelta. Uuden vuoden risteily ja jotenkin semmonen outo olo. Mä en ole käynyt niin kuin pitkään aikaan keikolla. Varsinkaan soittanut yksin mitään keikkaa. Ehkä jotain pieniä yksityistilaisuuksia siellä täällä, mutta ei mitään varsinaista pitempää keikkaa. Tämä on mun oikeastaan melkein lempikeikkoja vielä, koska mä tykkään olla tuo Silver Skylla. Mä olin siellä yksi vuosi aika aktiivisestikin soittamassa ja noin huippukeikkoja. Siellä on aina hyvällä fiiliksellä kaikki ihmiset ja oli mukava soittaa. Laitan tohon ton kameran, niin näette vähän miten mä valmistaudun ylipäätään laulutreenejä ja sun muita. Kelpaa saa joululahjaksi uuden kitarahihna. Laitan sen jollain mattokutella tänne kiinni. Mikä tää on? Joku tämmönen. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Mikkulainen. Tää on muuten... Tää on niinku tulenkova biisi. Ups. Mikäs nyt on? Tule minun luokseni, en noissa harsoissasi. Ups. Ei virhettä keikalla. Olen nyt tässä tauko on tehnyt tehtävänsä. Mä soittelen vähän mitä sattuu aina välillä. Unohtuu tommoset tavallaan basic asiat ja se on välillä vähän pelottavaakin, kun ei se nyt jos yksi kerta mokaa, mutta jos se nyt on jatkuvaa, niin... Onkohan tää se tunnelma, mitä mä oon kaivannut? Vettä sataa, uusi vuosi. Mä ajan maantiellä kohti Tamperetta. Ehkä se on tää. Tää keikka on siis Laukantorilta lähtevällä Silver Sky -laivalla, joka on siis hopelinjojen tämmönen risteilijä. Saas nähdä vaan, että paljonko tänään on porukkaa, kun on noita koronarajoituksia, niin... Ei tiedä. Noniin, nyt mä oon laivassa ja wow. Tää laiva lähti justiinsa liikenteeseen ja ihmiset ottaa ruokaa ja mä oon täällä itse asiassa yläkerrassa tällä hetkellä. Tässä on ihan asiallisen kokoinen päkkäri. Täällä minä yksinäisessä ylhäisyydessäni syö. Kai sen näinkin uuden vuoden voi viettää. Tuo kaukana kuuluu jotain paukkeita. Ja... Siis tää on jostain leffasta. Täällä sataa tämmöstä Game of Thrones-lunta. Sitten tuolta mankasta soi tommonen pianomusa. Tuossa on toi pullo, millä tää on ilmeisesti kastettu tää Silver Sky -laiva. Aika makee. Täällä on tämmösiä pieniä yksityiskohtia jonkin verran. Tästä vaan rappuset tänne. Tuolla on ton verran. Tuo ihan perällä. Tuolla itse. Hetkinen. Tuolla perällä mä soitan. Tää on kyllä semmonen, että jos tätä saisi niinku tehdä tyyliin aina. Tuntuisi, että tähän ei niinku kyllästy. Koska täällä on aina kuitenkin hienot maisemat. Totta kai kun on risteilyllä, niin... Et se ehkä siihenkin jotenkin voi puutua, mutta... Tää on itse keikkapaikkana kuitenkin niin hyvä. Ihmiset ei örvellä. Ne oikeasti kuuntelee.
syö rauhallisesti. Mun musa sopii tänne. Mä tykkään. So you wanna be a rock and roll star? Will you listen to what I say? Just get an acoustic guitar and take some time and learn how to play. Soitot meni hyvin äsken. En mä nyt kauheasti tehnyt mitään virheitäkään. Ehkä tää tästä.